Hello ja tervetuloa tämän videon pariin. Nyt on siis sunnuntai 19. päivä tammikuuta ja me syötiin just aamupalaa ja seuraavaksi me ollaan lähes kohti salia. Mulla on vuorossa viikopikatreeneri yläkroppaa. Joo, tervetuloa seuraa tätä päivää. Ajatus. Treenipaketissa oli ihan sidottua treenimateriaalia on tosiaan progressioon. Joo, tai en odottanut tehdä progressioon, niin sitä vaikea viikko muuten hyvän nukuttua huonosti muun kuormituksen takia, niin ajattelin, että mitenköhän kulkee. Meni tosi hyvin. Yeah, happy me. Siinä on valmis lounas. Perunamuusia, kanaa, salaattia, hapankaalia, kimchi ja ensin mä haen vielä sellaista barbecue-kastiketta tohon. Nam. Me ollaan just lähes ruokakauppaa nyt käymään, niin kuin joka sunnuntai. Me yleensä käydään sunnuntaina ja perjantaina ja lähdetään ostaa viikon ruoka-astokset. Jee! Mä rakastan käydä ruokakaupassa. Kaupasta saavuttu ja meillä oli vähän pienempi kauppa, mutta mä en tiedä miten meidän jääkauppa silti näyttää tältä. Aika täynnä, vaikka me ollaan poissa puolet arkipäivistä. Mä preppasin just parit lounaat seuraaville päiville.
Sitten olisi välipalan aika. Mulla olisi omenaa ja noita popparimakuisia maissikakkoja. Ne melkein mahtuu tuohon lautaselle. Me saatiin joululahjaksi tällaiset hienot sydänlautaset. Niin. Ja sitten mä syön vielä tällaisen protsku moussen. Tää on ihan superhyvä. No. Tässä on mun päivällinen, eli siinä on tortillaa, semmosia maissitortilloja, perussalsaa, tomaattikurkkuu tai tommoista tuoresalsaa, toi on tosi hyvää. Rahkaa ja kanaa ja sitten fetaa. Joo, nää on tosi jees. Normisti voisi olla myös guacamoleja, mutta nyt meillä ei oo sitä, niin ilman sitä. Mutta on tosi hyvää. Jee. Ja sit katsotaan ehkä leffaa. Vähän huonoa. Hyvä. Eiks vielä voi juoda glögiä? Nyt on tammikuu. Me tehtiin aamupalaksi tällaiset puurokakut. Näistä piti tulla porkkanakakku, tämmöset puurot uunissa. Tässä on nyt sellaista suklaabanaaniprotskuu, niin tää ei nyt oo ehkä ihan porkkanakakku, mutta katsotaan onko tää hyvää. Jussi maistaa sen jo tänään illalla, niin katsotaan onko hyvä. Ja tässä on vielä mun iltapala. Tää on muuten sama kuin aamupala, mutta siinä on vielä maapähkinävoita. No. Ja tässä on Jussin uunipuuro, eli joku porkkanakakun tyylinen. Sika hyvää. Kyllä mä tykkään. Aika jees. Mut joo, näitä. Ja sitten me katsotaan temppareita. Mut joo, me aletaan nyt meidän iltapalalle. Ja mä varmaan sitten lopettelen tän videon tähän. Heippa!